Mulla on huikea tarina kerrottavana tuolta viime vuoden Team New Wave-treenileiriltä. Tuli tuossa mieleen, kun mulla on noita heel hook-seminaareja tulossa, missä vähän opetellaan heel hookien hyökkäystä ja puolustusta. Ja siellähän sattui semmoinen hauska juttu ihan ensimmäisissä sparrireeneissä siellä pro-tiimin kanssa, niin sparrasin tämän Big Dannyn kanssa, joka on tunnettu iso vahva kaveri ja tekee jalkalukkoja. Ja sitten siinä sparrissa oli tilanne, että hän pääsi tämmöiseen heel hook-paikkaan ja mä oon aika silleen luottavainen mun puolustukseen siinä, ja hänelläkin se paikka syntyi silleen, että sanotaanko näin, että se ei varmaan vielä ollut ihan kiinni se lukko, mutta oli hän niin kuin jo aika pitkällä sitä hakemassa. Ja no, ennen kuin kerron, mitä tässä tilanteessa tapahtuu, niin pitää kertoa hänestä semmoinen tausta, että hän on silleen nuori, vahva, iso kaveri, niin se oli vissiin sattunut vähän sitten salilla muutamia semmoisia tilanteita, että oli sitten sattunut jotain vähän hänen käsittelyssään reenikavereita, ja selkeästi hän oli saanut sitä palautetta ja huomasi, että hän oli vähän semmoinen varovainen sitten näissä tilanteissa. Mutta jos me palataan nyt siihen itse tilanteeseen, niin mä olin niinku puolustin sitä heel hookia, ja sit hän jotenkin sanoi siinä, että hei, että nyt hän pitää niinku lopettaa tämä tilanne, että koska sä oot taputa, että ei tässä käy mitään hassua, että hänellä on pahoja kokemuksia tässä. Ja sitten mä jotenkin vaan kuittasin, että jees, jees, I will tap when it's tight, että kyllä mä sitten taputan, kun on tarpeellista. Mutta se sitten jotenkin niinku se tilanne ei sitä jatkunut. Ja ikään kuin sitten mä heitin siihen perään, kun hän niin lopetti sen tilanteen ja mä aloittiin uudestaan painiin, mä heitin sitten semmoisen läpän siinä, että hei, että I'm from Finland, we don't tap to leg locks, sarkastisesti. Ja ei siinä mitään, me reenattiin se reeni loppuun, se oli tosiaan se mun ihan ensimmäinen sparrireeni siellä. Tätä tilannetta ei siinä kukaan muu varmaan nähnytkään, kun me vaan kaksi, jotka siinä tilanteessa painittiin. Ja sitten seuraavan päivän reeneissä siellä oli niitä tilannesparrieria ja oli aina niitä jalkalukkolähtöjä, ja itse asiassa taisin olla just Gordon Ryanin pari siinä, kun piti sitten olla se jalkalukkotilannetaistelu, niin sitten Danaher sanoo siinä, että hei, että ottakaa te joku muu tilannetaistelu, kun toi kaveri ei ole ihan hirmu kokenut noissa jalkalukoissa. Ja sitten mä olin silleen, että no ii vitsi, että no niin, että nyt on jotenkin sana kiirinyt. Ja no sitten mä menin, olisiko nyt sitten seuraavana päivänä, kun Danaher oli siinä yksin istuskeli jossain tuolilla, niin menin, että hei, että herra Danaher, että saisiko jutella. Ja kerroin sitten oman näkemykseni siitä tilanteesta, että siinä oli vasta tällainen kehitteillä ollut vähän niin kuin jalkalukkotilanne, ja sanoin, että totta kai taputaan sitten heti, kun on tarpeellista, ja tietysti, että osaan kyllä jonkun verran puolustaa, että haluaisin vähän katsoa, mitä tilanteessa tapahtuu. Niin sitten Danaher sanoi mulle jo, että Dan tuli kertomaan, että sä kuulma ilmoitit, että sä taputa ikinä jalkalukkoihin. Sitten mä olin silleen, että no joo, että tämmönen sarkasmi oli varmaan tässä se asia ydin, minkä takia tämmöinen sitten käsitys tuli, mutta varmaan sitten onko kielimuuri tai ikäero tai mikä tahansa, niin hän ei sitten oikein, tämä Big Dan ymmärtänyt sitä sarkasmia, mutta no sitten tämän jälkeen, kun me oltiin juteltu Danaherin kanssa, niin sai sitten normaalisti kyllä seuraava kuukauden ja joka päivä osallistua näihin jalkalukkotilannetaisteluihin. Ja nehän meni ihan hyvin, ja loppupeleissä lopputulema oli se, että saan aika paljon näiltä maailman huipuilta niin kuin kehuja, että hei, että sulla on kyllä tosi hyvä toi jalkalukkopuolustus. Ja useampi sanoi, se oli hauska, kun ne sanoi, että sun niin liikkuva toi sun lonkka, että on tosi vaikea päästä siihen oikeaan kulmaan. Ja se on silleen hauska juttu, että mulla on varmaan ihan joku fysioterapia ammattilaisenkin puolesta toteamaan, että mulla on tosi heikko siis lonkan sisäkierto ja rakenteellisesti, eli käytännössä ihan olematon, että ihan kiva kehu, että se laitettiin sen fyysisen attribuutin piikkiin se hyvä puolustus, mutta eiköhän se on hyvä tekniikka ja hyvä ymmärrys, mitä siinä positiossa tapahtuu, mutta sellainen tarina Texasin reissulta, ja hei,
tulkaa katsoa niitä jalkalukkoja mun tuleville seminaareille. Se on moro.